Tänään kerrotaan semmosesta pahasta skämmeristä. Sen nimi on Akar 500. Se väittää meitä tätä Finpovcia ja Leroroa eli mun tyyppiä skämmeristä, vaikka se itse skämmää. Menkää sen sivustolle ja se on ihan sikaskämmeri. Sitten se koko ajan haukkuu meitä. Niin kannattaa varoa, jos on jonkun kaverin, postakaa se äkkiä. Ja älkää tilatko sen kanavaa. Se on hirveä skämmeri. Ja sit saa esittää vähän, kun sillä on 11 D-lokkia. Ketä kiinnostaa joku sen 11 D-lokkia? Älkää olko sen kaverit, reportakaa Krovista se. Joo. Se on, katsokaapa vaikka, mikä sen sen kanavan nimi oli. Kattokaapa vaikka William Kumpulainen. Niin, ja nyt tämä Akar 500 lähettelee tälle. Mulle viestejä, se koko ajan kiroilee ja kaikkea silleen. Niin, ja ei ole tullut pitkä aikaa videoita, kun ei tiedetty mistä tehdään. Kun sen videossa se väittää, että Finboats on skämmeri. Että se mukaan skämmäs 200 crashia, niin se ei ole totta. Koska itekin näin sen, kun se otti sen veljeltä. Se veli antoi sille sen. Eli nyt tää Finboats lähettää sille viestin, niin saatte nähdä sitä. Eli vaikka mäkin voin nyt lähettää. No niin, kattokaa. Mäkin lähetän. Kattokaa. Se ehkä tulee, kun mä pyysin sitä. Mutta älkää olko se kavereita. Se on hirveä skämmeri. Semmonen. Mä kertin sille, et varmaan halua päästä tupeen. Joo, eli muistakaa, että tää on skämmeri, kenelle mä just lähetin MSGtä. Ja sopatkaa Finpovts GT. Mutta lopatkaa, jos te olette tilannut Akar. Mikä sen kanava se Akar? Akar, älkää supatko sitä. Se on skämmeri. Ja se skämmäs mun kaverilta. Se on yrittänyt muoka skämmätä monta kertaa. Mutta älkää se harrastaa drop-gamea. Silleen. Mutta älkää olko sen kavereita. Se ois moro. Moro.